Mä mittasin siellä rikollisessa elämässä, että kuinka taitava mä olen. Ja tiedostin sen, että sitten kun mä jään kiinni, niin että tulee kahden vuoden kakku. Niin silloin mä en ole enää tarpeeksi taitava, vaan poliisi vetää pidemmän korren. Ja mä järjellä mietin sen niin, että ei kannata jatkaa sen jälkeen. Minkä takia mä olisin yksi heistä, mitkä menee viisi kertaa lusimaan? Ei tietenkään. Me jäädään kerran kiinni, meistä on merkinnät sen jälkeen poliisilla – siellä on valokuva, siellä on sormeja, että nykypäivänä varmaan DNA ja kaikki. Öö, Sitten sit on tultu siihen pisteeseen, että nyt virkakoneisto vei voiton tästä hommasta. Oliko se jonkinnäköistä, kes sai Täysin, aivan täysin. Ja, ja se, että minulla oli tämä päätös oli taustalla, että kerran menen lusimaan, niin se oli hyvä asia, totta kai. Mutta jos ei olisi ollut mun silloisen daamin öö, isää, poliisi isää, jolle mä lupasin sen, niin en mä tiedä, olisinko mä pitänyt kiinni siitä mun kerran käydään lusimassa jutusta ollenkaan, koska ei se ollut lupaus kellekään. Se oli vaan semmoinen ilmaan heitetty juttu, että kerran käydään lusimassa ja näin. Lusimiskokemus kuitenkin Suomenlinnan avolaitoksessa oli niin miellyttävä, että, että niin kuin harvaa kivempaa paikkaa ihmisellä olla olemassa. Eihän se mikään rangaistus ole. Niin missään nimessä se vankeusrangaistus, tai Katajanokalla kumpikaan ei millään tavalla ö, olisi tavallaan niin saanut lopettamaan. Niin, että oi, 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 nyt on kauheita, kun täällä on ikävää olla. <hysy> ei mitään vaikutusta. Et siinä oli onneksi tämä lupaus Mimmi kaverin fajalle olemassa. Mutta kissa hiirileikkiä se oli ja, ja, siinä kohtaa tuli seinä vastaan. Kaveri, kaveri tota, jäi kiinni, jolle minä annoin palkkioksi yhden nauhurin ja hän vasikoimut. Ja kertoo, että mä olin, mä olin päätekijä ja lähti samaan aikaan lusimaan samaan paikkaan kuin minä. Ja mä olin hänelle sen sitten jo anteeksi antanut omalla tavalla, että hänen takia kiinni jäätiin. Ehkä se oli Mihin hyvä. Mihin se viittaa tuolla vielä, että omalla tavalla anteeksi antanut? No mä olin hyväksynyt sen. Eihän se helppoa ollut tietenkään, kun se otettiin koppiin. Mä sain tiedon aika nopeasti, että se on vangittu tai, tai tutkintavankeudessa. Ja aloin tietenkin sitten siivoilla paikkoja, jotta mä ehtisin piilottaa kaikki, mitä mulla on. Mutta ö, ei ollut mitään mahdollisuutta enää siinä kohtaa sit mun selvitä. Mä olin täysin varma siitä, että kaveri laulaa. Kaveri laulaa kyllä kaiken kolmen päivän kuluttua. No, sehän laulo muistaakseni ekana päivänä vai oliko se nyt tokana, en enää muista tarkkaan. Niin laulo sitten kaiken ja, ja tota, tiedosti siinä kohtaa vaan, että mä käytin sellaista kaveria – joka oli vähän riski, joka tulee poliisin kuulustelussa murtumaan, ja siitä, siitä tulee mitä siitä tulee. Mutta mä jäin siitä huolimatta, tai sain tuomion vain ä, tavaroiden kätkemisestä. Eli mä järjestin kuitenkin asiat niin, että tuli vain kätkemisrikos, eikä siitä murtokeikasta, vaikka oikeasti mä se murtokeikka tehtiin, jolloin mä selvisin korvauksilta. Niin olisiko se ollut niin, että se tuomio olisi ollut samanlainen, mutta että siihen olisi vain päälle tullut sitten korvaukset? Joo, kyllä. kyllä. Ja nyt kun mä selitin tarinan, että mä ostin ne bensaiseman takana joltain äijältä, niin silloin se on vain varastetun tavaran kätkeminen. Ja ampumaisen rikoksista tuli myös sitten samaa, mutta se oli vaan siitä, että multa löytyi aseita ja kaasuja. Mm. Oliko se kissahiirileikki jossain määrin semmoinen älyllinen haaste? Oli, täysin. Se oli täysin, me, me, tiedettiin, missä poliisi liikkuu, me tiedettiin, on, onko ne meidän perässä vai ei, koska oli kontakti poliisilaitokselle. Mä näin, kun ladassa äijät on kiikareiden kanssa kattelemassa meidän firmalle ja totta kai se hiveli nuoren miehen itsetuntoa, kun me pystyttiin olemaan tavallaan koko ajan vähän poliisin edellä. Ja kuten kirjassakin kerron, niin sitten mä puhuin komisaarion kanssa Itäkeskukseen yksi kerta ja Sanoin, että, että, että tehdään tämmöinen diili, että mä tuun yli huomenna sinne, jutellaan, kunhan paatte nyt tämän seurannan poikkeetta. Että jos tämä seuranta jatkuu, niin ette te saa mua kiinni. Eikä ne ole saanutkaan. Meillä me, me oli aika hyvät systeemit. Ä, kaveri tuli ikkunasta alas neljännestä kerroksesta, outta narua pitkin. Kädet auki tuonne rustoihin asti ja sitten sillä murtui ilkavia siinä maahan tota, tippuessaan sieltä. Ja... Meillä oli aika hyvin kyllä mietitty kaikki systeemit myös pidempään pakoreissuun, mutta jokainen ymmärtää, että et sä pysty poliisia pakoilemaan loputtomiin. Eli jonain päivänä kuitenkin tulee se päivä, että sä jäät kiinni. Ja mä tein tämmöisen sopparin silloisen poliisin kanssa ja kun sovitaan jotain, niin siitä pidetään kiinni. Ja mä menin, mulla oli muovikassissa tyyny, ristisana tehtäviä ja paljon kyniä mukana. Ja muutama kännykkä, josta hän ei tiennyt mitään. Mm. Ja kuinka pitkään sä oletkaan sitten kaiken kaikkiaan Mä en muista näitä pidätysaikoja. Kauan, mä sitten olin niin milloinkin kopissa. Mähän oli monta kertaa, varsinkin Itäkeskuksen putkassa. Terveiset Nyssäselle ja Pätyselle. Vietin siellä aikaa, mutta ei ollut näyttöä. Eli mut piti vaan päästä pois. Mutta sitten vuosi ja seitsemän kuukautta oli se tuomio, mistä mä istuin puolet. Mutta se oli sitten niin kuin vankeustuomio. Putkareissuja oli useita. Ja, ja Ehkä niissä oli hankala se poliisin kannalta hankala se, että kun mä nyt aika avoimesti kerroin jo siinä kuulustelutilanteessa, että mua ei kiinnosta tämä putkareissu yhtään. Et ne, ne niinku sen heti ymmärsi kyllä, että en mä tule mitään puhumaan mistään. Mä oon lukenut niitä mun kuulustelukertomuksia jälkikäteen, niin kyllähän ne on niissä kaikenlaista sellaista. Siis mä vaan käytin heidän aikaa kertomalla ihan mitä maan satuja sinne paperiin ja sitten poliisi kirjoittaa tosissaan niitä sinne ja ihan kauheita soopaa alusta loppuun asti. Mutta se oli semmoista, mulla ei ole mitään kaunaa heitä kohtaan ja he teki hyvää duunia, mutta me oltiin silloin parempia. Tänä päivänä me jäätäs kiinni viikossa. Kaikki on kehittynyt niin paljon eteenpäin, että meillä ei olisi minkäännäköistä mahdollisuutta pärjätä poliisille tänä päivänä. Niin se mitä me tehtiin. Niin sanoit aikaisemmin, että se jollain tavalla hiveli nuoren miehen egoa, tai itsetuntoa, niin mitä sä itse oikeastaan ajattelet sit egosta noin yleisesti? Mitä kaikkea sit tulee mieleen? Egohan oli valtava silloin tietenkin, kun niin sanotusti pyö, omasta mielestämme pyöritettiin poliisilaitosta. Ja kun me sitten kuultiin poliisikontaktilta myös niitä asioita sieltä niin poliisilaitoksen päästä, niin olihan se, olihan se tietenkin iso fiilis. Se oli vähän kuin olisi elokuvassa eletty se, se tilanne, ja siinä elikin tavallaan vähän kuin elokuvassa koko ajan. Aina kun tuli poliisiauto vastaan, niin, niin, niin koko ajan heti teki suunnitelma, että jos se heittää ympäri, niin mihin mä käännyn, mistä mä käännyn, mihin mä lähden, onko jossain jotain, mitä pitää jemmata. Ja sitä eli niin kuin selkeästi pykälän verran irti todellisuudesta sen ajatuksen kanssa, että me on pystytty pyörittämään poliiseja niin – täysin tyhjässä ämpärissä, ja ne ei vaan saa mistään kiinni. Ö, mutta olihan se sillä lailla harhainen ajatusmaailma totta kai, että, että poliisilaitoksen miehitys on kuitenkin niin iso, että jossain kohtaa sitten isollakin egoilla varustettu konnakaksikko tai kolmikko, niin jää kyllä kiinni loppupeleissä, että, että kun tekee sen jonkun virheen, kuten sitten itse tein, että otin väärän kaveri hommiin, niin siinä kohtaa jäi sitten musta pekka kouraan. Mitä sä nykyään ajattelet siitä, että otti sen väärän kaverin? No hyvä asiahan. Se oli totta kai sen kannalta, että, että se oli sitten yksi triggeri, joka käytännössä lopetti nämä mun touhut. Että ilman, että hän, hän olisi vasikoinut ja meillä olisi onnistunut se keikka, niin kyllä mä tiedän jo, mikä oli seuraava keikka. Ja se seuraava keikka liikkusi todella hilkulla jo kahden vuoden tuomiota, ja siinä oli vielä olemassa pieni riski siihen, että me joudutaan ottamaan vartia haltuun siksi aikaa, että keikka tehdään, jolloin se menee riistona. Jos se vartija olisi vastustellut yhtään, niin se olisi voinut mennä pahoinpitelun tai törkköisen pahoinpitelyn puolelle. Koska me oli kuitenkin, me, oli, me sellaisia, että me päätettiin tehdä joku keikka, niin kyllä me sitten tehtiin se myös. Ja suunnitelmassa oli näin, niin sitten edetään näin. Että et ehkä niin kuin jälkikäteen ajateltuna ihan hyvä että mä käytin semmoista kaveri, joka lauloi saman tien kaiken. Niin tosta hommasta päästiin vihdoinkin eroon.